taas on sininen. Pirtti on jo pesty puhtoinen, piha valkoluminen. Lapsoset hyöri, juokse ja huisti, jouluna joista kilvan kuisti. Metsiköstä kuusi kannettiin, lasten iloks pirttiin. Arkityönsä väki lopettaa, kaikki aattoa odottaa. Pirtissä jo kuusi kohoaa, valot yöhön pilkistää. Sielläpä silloin laulut ne soivat, suuret pienet kun karkeloiva. Makeisia syödään jaellaan, lapset tyttärien muissaan. En kuullut, mitä kuiskit. Se meni ohi. Ai jaa. Vai kuiskitko säkin lahjoista? En tiedä. Minä en ole kai ollut oikein kunnossa. Minä olen tainnut vähän tehdä pirskoppia. Ai, et ole ollut kiltti lapsi? En ole oikein ollutkaan kiltti. Miten niin? Mitä sä oot sit tehnyt? En minä tiedä, en me muista. Kyllä mä luulen, että sä olet ollut ihan kiltti. Kyllä aina. Minä olen ollut täällä yksikseen ihan kiltisti. Kun mä oon kuusen alle kurkistanut, niin kyllä se näyttää siltä, että pappa on ollut ihan kiltti. Ei toivottavasti, ei mitään tarpeeksi, mutta tätä romua on tarpeeksi. Mutta ehkä siellä ei olekaan romua. No sitä etti. Ja joulupukki tuntee sut ja tietää, mitä pappa tarvitsee. Joulupukki ja joulutontut ja tontunapulaiset. Kyllä ne taitaa papan tuntea. No voi olla sitten. Hyvää jouluaattoa vielä kerran. Mä kiitos, halusin niin, laulaa jotain vähän riemukkaampaa, niin tämä oli. Tämä olikin nyt vähän riemukkaampi tämä. Kyllä. No niin. Hyvää joulun aattoa vaan kaikille. Pappakin toivottaa.